Sedamdeset. Seitsemänkymmentä. Nešto željeti. Haluta jotakin. Želite li pušiti? Haluatteko polttaa? Želite li plesati? Haluatteko tanssia? Želite li se šetati? Haluatteko mennä kävelylle? Želim pušiti. Haluan polttaa. Želiš li cigaretu? Haluatko tupakan? On želi vatre. Hän haluaa tulta. Želim nešto piti. Haluaisin juoda jotakin. Želim nešto jesti. Haluaisin syödä jotakin. Želim se malo odmoriti. Haluaisin levätä hieman. Želim vas nešto pitati. Haluaisin kysyä teiltä jotakin. Želim vas nešto zamoliti. Haluaisin pyytää teiltä jotakin. Želim vas na nešto pozvati. Haluaisin kutsua teidät johonkin. Izvolite, što želite? Mitä haluatte? Želite li kavu? Haluatteko kahvia? Ili želite radije čaj? Vai haluatteko mieluummin teetä? Želimo se voziti kući. Me haluaisimme mennä kotiin. Želite li taksi? Haluatteko taksin? Oni žele telefonirati. He haluavat soittaa.